Mä mietin koko ajan, että pitäisikö mun tehdä tämmönen podcasti, silmät avoinna vai kiinni. Mä oon sammuttanut kyllä tietokoneen monitorin, joten täällä ei paljon ärsykkeitä oo. Joten tuntuu, että silmien kiinni pitäminen on itsessään jo työtä. Ja mä en jaksaisi tehdä työtä. Mä voisin niin kuin yrittää kuvailla teille sellaisen parantolan, minne mä haluaisin. Ja mua niin kuin vähän niin kuin naurattaa tuolla pään sisällä, kun mä ajattelen, että loistava miljöö sille voisi olla vaikka semmoinen Shutter Islandin kaltainen paikka. Et vaahtopäät iskee kallioihin ja siellä on semmoinen olkituoli jossain niityllä ja mulla on villapaita päällä ja valkokolttuiset hoitsut juoksentelee siellä ja nostaa jalat mukavempaan asentoon käyttäen semmoista samaan settiin kuuluvaa rahia ja lokit ujeltaa jossain kaukaisuudessa ja joku hoitsu tulee antaa selkähieronnan ja sitten iltapäivällä meillä on keskusteluryhmä muiden kahjojen kanssa. Semmoisessa ympyrässä jutellaan ja keskustellaan kaikenlaisista ongelmista, mitä on tullut mieleen. Ja sitten päivän mittaan saa toki tehdä mitä haluaa, mutta ehkä just silleen, että siellä hoitolassa voitaisiin pitää vaikka valokuvauskursseja ja ehkä savestakin voitaisiin tehdä jotain, että keskityttäisiin taiteisiin ja katsottaisiin, että jos ihmisiä löytyy, jotka on motivoituneita tekemään jotain käsillään tai haluaa keskittyä johonkin luovaan alaan, niin se olisi sitten heille semmoinen paikka. Tietenkään ketään ei pakoteta, mutta just silleen, että jos esimerkiksi tietokoneet kiellettäisiin, ja nehän todellakin kiellettäisiin siellä mun parantolassa, niin kyllä ihmisillä se luovuuden palo ja ihmisten kyky inspiroida toisiaan, kun löytyy yhtäläisen inspiroituneita ihmisiä, niin se pitäisi valjastaa siellä parantolassa, että tehtäisiin yhdessä. Ajatukset kiertää kehää, mä palaan koko ajan siihen, että kuulostaako toi liian pakottamiselta. Monethan ei varmaan siitä syty siitä ajatuksesta, että olisi jotain väkisin ohjattua ryhmätoimintaa. Mutta sitähän mä just tässä ajan takaa, että ainoastaan heille olisi tämmöinen mahdollisuus avoinna, joilla se luovuuden palo sitten syttyy, kun ollaan tarpeeksi kaukana tietokoneista ja muiden asettamista vaatimuksista. Mutta miten sitten pääsee karkuun niitä vaatimuksia, mitkä asettaa itselleen? Mä myönnän, että mulla on suuruuden hulluja kuvitelmia itsestäni ja toi Let's Play-projektikin, niin kauheat ambitiot, mutta mä aina pakenen sitä tosiasiaa, että mä en kuitenkaan ole kauhean hyvä noissa tietokonepeleissä. Ja Vanishing of Ethan Carterissakin mä olisin vaan halunnut kävellä niissä maisemissa ja jutella. Ja sitten ei välttämättä se pääpaino olisikaan semmoisella maanisella suorittamisella, vaan eksploraatiolla ja ehkä sitten myöhemmin jollain vahingossa löytämisellä, mutta sitten se kuitenkin lopulta meni siihen tietenkin, että mä turhauduin, kun mä olin jo kuvannut semmoisen 30 minuutin videon, että missä mä juoksen vaan ympyrää, kun mikään ei ota sitä edistysaskelta. Mutta toisaalta siinä oli semmoinen lahjomattomuus, viaton uuden löytäminen, mikä sitten poistui, kun mä luin ihan pikkiriikkisen. Mä luin ihan vähän jotain opasta, että mä saisin avattua vähän sitä peliä eteenpäin. Ja nyt se tuntuu kurjalta, kun haluaisi tehdä videon. Mutta olisiko siinä enää sitä samaa tunnelmaa? Mä olin todella tyytyväinen niiden tuoreimpien videoiden tunnelmaan, mutta nyt jos mä tiedän jo murusenkin
liikaa, niin sitten se on vähän silleen, että ei pysty, ei kykene. Tästä peliasiasta mä en halua avautua tän enempää. Tuntuu, että on niin paljon puhuttavaa, kun me ei ole pitkään aikaan keskusteltu silleen hyvällä henkilökohtaisella tasolla. Mä oon vaan paennut tommoseen outoon suorittamisen valtakuntaan, missä tehdään pelivideoita. Ja yritetään ansaita se tietokone, joka ollaan saatu, että tulisi sitä mukamas laatusisältöä. Mut se on vaikeeta. Melkein mieluummin pelaisi sit sitä Teraa onlinea vaan koko ajan, koska siinä on niitä hömppäkuesteja ja selkeä etenemisen illuusio. Mutta joo, valitettavasti vähän rönsyilee tää puhe, mutta mistäs me oltiin juttelemassa aikaisemmin? Tosiaan mä myös kaipaan sitä kuvalautalaisen aikaisempaa reinkarnaatiota, missä me keskusteltiin kommentteja ja muita sellaisia. Mutta osana tota mun uutta suorittamiskeneä on myös tullut se, että mä pelkään negatiivista palautetta. Ja sit kun mä oon kerran päässyt silleen, että mulla on se drive tehdä lisää videoita, niin mä en soisi, että mikään vaarantaa sitä. Ja sit me toki joudutaan siihen tilanteeseen, että jossain vaiheessa tulee taas se romahdus. Nämä asiat menee ikään kuin sykleissä. Rakennetaan pieni pilvilinna ja sitten tulee joku iso paha entiteetti. Ja mikä mielenkiintoista, se iso paha entiteetti, joka sen pilvilinnan puhaltaa mennessään, niin siinä ei olisi kysymys mistään muusta kuin mun omasta mielestäni. Sillä mä olen itse oma pahin viholliseni. Sen takia mä itse etsinkin, tai se on juuri se, kun mä itse etsin niitä piilomerkityksiä kommenteista, ja otan negatiiviset kommentit liian raskaasti, ja just se oma pää, oma mieli, mikä tässä toimii suurimpana jarruttajana. Ja kun se on semmoinen taistelu, että mä en tiedä voiko sitä voittaa, jos on joutunut näin syvästi sotkuun, johonkin syvään upottavaan suohon sinne oman mielensä syövereihin, niin mitä enemmän rimpuilet, mitä enemmän koitat kaikenlaisia outoja lähestymistapoja sen sotkun, sen suossa sotkeennuttavan köynnössotkun selvittämiseen, niin sitä syvemmälle sä ajaudut. Ja oma lukunsa on sitten tietysti se ihan ikuinen negatiivisten kommenttien suo. Kun perjantai-iltana joku semihumaltunut duunari oluttelki kädessään plästää kaiken pahan olonsa niin kuin YouTubeen kiertoon, kun ei pysty käsittelemään sitä, että oma elämä ei mennytkään sillä tavalla kuin sen olisi tahtonut menevän, niin sitten se paha olo laitetaan kiertoon. Ja kaikenlaiset koulukiusatut jonnet, syrjäytyneet jonnet, jotka eivät ole vielä varttuneet ja ovat myös hyvin kärkkäitä laittamaan omaa pahaa oloaan kiertoon. Yllättävää kyllä, niin Pasi Viherhohan otti tämän eräässä videossaan puheeksi, että mä siinä vaiheessa vähän yllätyin, koska Pasilla oli ihan hyvä setti siitä, että ihmiset voi todella pahoin ja se on nähtävissä just kommenttien laadussa. Ja se on vaan sitä, että mä haluaisin sanoa, että mä en tule ikinä käsittämään sitä, kuinka paha olo laitetaan kiertoon, mutta kun mä käsitän sen niin hyvin ja olen syyllistynyt siihen itsekin, joko sitten anonyyminä tai nimimerkillä tai ihan omana itsenäni, mutta meidän tulisi aina pysähtyä silloin, kun me ollaan vaarassa tehdä niin. Mutta tääkin on käsitelty eräässä toisessa podcastissa tää aihe, joten mä jätän sen nyt. Tosiaan joitakin päiviä vielä, niin sit tulee 2 kuukautta ilman megakännejä. Ja varmaan 3 kuukautta 10 päivää ilman tupunkia. Ja tää on vaan ollut tämmöstä harmaata flatlinea.
Mä en oikein tiedä mitä sanoa. Mulla on näitä visioita, ambitioita, isoja ja pieniä haaveita, mutta ei sitä oikein. Ja kun ei jaksa niin kuin teeskennellä. Kun tavallaan haluaisi töihin, tavallaan sit ei. Ja kun mä oon niin hukassa mun ajatusten kanssa ja kaiken sen kanssa, mitä tää pää maalailee. Ja kun kaikki on suoritusta ja liikuntakin on viety multa. Ettei tosiaan pysty nukkuu kuin joku 1, 2, 3, maksimissaan 5 tuntia yössä. Kun on koko kroppa silleen jännittynyt. Ja sitten irkissä törmää semmosiin riveihin kuin, että milloin tulee Ethan Carteria tai muuta sellaista. Ja sitten haluaisi toki nousta haasteen tasolle, eli rise up to the challenge. Mutta sitten se oma kriittisyys, siihen se viimeistään kilpistyy, että ei pysty, on niin kovat odotukset. Ja nyt jos mä kamppailen jo kommenttien luvunkin kanssa, vaikka mä haluaisin olla vahva silläkin saralla, niin on se vaan niin pirun mahdotonta. Ja mä oon niin pirun loppuun ajettu tän YouTube-urani kanssa. Pitäis päästä tosiaan sinne limboon, missä olisi kaukana tietokoneista. Ehkä se sit lopulta olisi jonkinlainen ratkaisu tähän kaikkeen. Mutta mä en kyllä itse näe minkäänlaista ratkaisua, minkäänlaista realistista ratkaisua tähän asiaan. Ja kun mä haluaisin myös juoda sitä alkoholia, mä meinasin yhdessä vaiheessa olla jopa, miksikä sitä nyt sanotaan, aivan täysin ylimielinen yksilö ja väittää, ettei mulla alkoholiongelmaa ole, koska olenhan sentään ollut ns. Heittämällä 2 kuukautta tässä selvinpäin, mutta eihän se tosiaan pidä paikkaansa, että alkoholiongelmaa ei olisi. Mutta jonnekin ne kasaantuneet paineet pitäisi voida purkaa. Ja se on varmasti se lopulta, mikä meidän kaikkien edessä on, eli työnteko. Menet sinne töihin. Mutta entäs sitten nämä työihmiset? Jos mun kommenttien laatu työssä käyviltä ihmisiltä on minkäänlainen mittari siitä, että tekeekö työnteko heidät onnellisiksi, tai se perheen perustaminen ja se paine, jonka se paineistava ilmapiiri, jonka se luo, niin ilmeisesti mun on lopulta päädyttävä siihen päätelmään, että nämä työssä käyvät yksilöt, jotka käyvät koffikourassa perjantai-iltana mun kanavalle raivoamassa lähestulkoon lukukelvotonta tekstiä, niin eihän siinä oikeasti voi kuin päätellä, että tuskin kukaan heistä kauhean hyvin voi. Muuten he kommentoisivat vähän ehkä rohkaisevampaan sävyyn. Tai edes yrittäisivät muotoilla tekstinsä lukukelpoisaksi. Mutta se on tosiaan mun mielestä sääli, että nämä keskustelut on jäänyt ja mä kaipaan meidän keskusteluita. Mä kaipaan niitä aamuja, kun olinkin hyvin levänneen aamulenkin jälkeen aamukahvikourassa lukemassa kommentteja. Ja mä tiedän, ettei tää maailma ole mikään pinkkipörröinen pilvilinna, jossa on pelkästään hyvää. Pitäis kyetä olla. Oho, menipäs sanat sekaisin. Mun tulisi pystyä ottamaan myös se kritiikki vastaan. Mutta jotenkin ollaan tultu niin pitkälle tämän kaiken kanssa, mun oman pääni kanssa, että en mä jaksaisi enää. Ja kaikki tuntuu niin teeskentelyltä. Niin lopulta se on todella vaikea määrittää, että mikä se todellisuus on. Että tekisi mieli vähän niin kuin vaikka maistaa alkoholia ja sitten turista menemään, valittaa vaikkapa maailman vääryyksistä.
Mutta eihän sekään niinku johda sit mihinkään. Mä tiedän, että mulla on vähän ehkä huono olo, koska mä en juo. Mutta varmasti se olo olisi vielä kahta kauheampi, jos erehtyisi juomaan vaikkapa pari päivää. Ja kun oikeesti mä oon aika ylpeä osasta mun videoista. Mut välillä se tuntuu just siltä, mä oikeastaan peilaan mun omia kokemuksiani tässä. Että ihminen, joka tuupittaa, on kuin paristo, joka imetään pikkuhiljaa loppuun, heitetään sitten pois ja laitetaan uusi siihen kojeeseen, että pystytään toimimaan. Mä tarkoitan tällä sitä tietysti, että mä teen yhden videon, mä voin tehdä vaikka 600 videoa, mutta ne vaan hotkastaan purematta ja jäädään ahnaasti odottamaan seuraavaa. Ja mä tiedän, että mulle on kyllä tippunut arvostusta myös mun videoista, mutta se empatia. Mistä me niinku voitais saada semmonen empaattinen kollektiivi? Kun ettehän te voi mua silleen tuntee, enkä mä voi tuntea teitä, niin kaikki tää keskustelu on ylimielistä ja redundanttia. Kun ajatellaan, että mä toivoisin, että näillä videoilla olisi joku syy, eikä ne olisi vaan semmoista kertakulutustavaraa. Ja toisaalta te olette sen ilmaissutkin, että joillain videoillani on ollut arvoa ylle sen. Mut kun oppisinpa itse arvostamaan jokaista videota, kun välillä tuntuu, että ne on niin kauhean kamppailun takana, ja sit se itse kritiikki, muiden kritiikki ja se loputon keskustelu, väittely ja analysoinnin suo, niin se menee vaan liian diipiksi, se on semmoinen kamala kierre. Neuvoja tai vinkkejä kaivattaisi siihen, että miten sieltä murtautuu pois. Ja mä olen useamman kerran saanut tuubin puolella palautetta siitä, että älä koveta itseäsi, koska on myös vahvuus nykyyhteiskunnassa olla vähän herkempi yksilö. Ja sit kun ihmiset on silleen, että toisaalta, että get over it, että koita päästä sen yli, koita päästä negatiivisten kommenttien yli. Ja niinhän mun pitäisi. Se on ihan kiistaton fakta ja monet sen myös tekee. Mutta mitä jos itse ei vaan pysty? Jos meneekin vaan pahempaan suuntaan koko ajan. Haluaisin tietää, mikä se vastaus on silloin. Että mitä voi tehdä? Ja mä en tiedä, että oliko mun aikaisempi konsepti se oikea tällä kanavalla, vaiko kenties se nykyinen konsepti, mikä on enemmän tätä suorittamista. Kyllä mä varmaan tulen tekemään esimerkiksi lisää Ethan Cartereita, mutta ei se ikinä tule olemaan ennallaan nyt, kun mä oon vähän lukenut. Ja voi pojat, voin kyllä vakuuttaa, että jos en olisi lukenut, niin en olisi ikinä keksinyt ratkaisua. Siellä on nimittäin niin paljon asioita, mitä mä oon missannut ja kaikkea sellaista, mitä mulle ei olisi ollut ehkä aavistustakaan lähteä tutkimaan. Mutta sen takia mä yritän just noit Ethan Carterin kommentteja erityisesti välttää. Koska jos se pelimaisemassa päämäärättömästi käyskentely riittää ihmisille, niin sittenhän munkin tulisi olla tyytyväinen. En mä välttämättä ole semmoinen tuubittaja, joka pystyy viemään noita peliprokkiksia tai ylipäätänsä mitään loppuun, minkä olen aloittanut. Mä oon vaan tämmönen. Mä en tiedä, voiko mä nousta sen haasteen yläpuolelle. Olisi vaan niin kiva nukkua yksi yö sillä tavalla, että enemmän kuin 5 tuntia. Se maistuisi aika herkulliselta. Ja mä oon aina aamulla toiveikas, koska mä olen aina väsynyt, niin sit mä päätän vaan, että no niin,
Nyt sinnittelet iltaan, sitten varmasti nukut. Ja mä muistan silloin, kun mä olin pari viikkoa liikkumatta, niin silloinhan se olikin silleen, että unen laatu alkoi graduaalisti parantua. Nukuin vähän enemmän. Joten nyt alkaakin sitten liikuntalakko, mutta toivottavasti myös suklaatilakko. Tämmöisen podcastin tekeminenkin on niin turhaa, kun mä tiedän, että se aiheuttaa vaan semmoisen kollektiivisen puuskahduksen, että menisit sinäkin töihin, eikö sinulla todellakaan ole ajallesi parempaa tekemistä. Mut mun oli vaan pakko päästä puhumaan tästä. Pakko oli päästä avautumaan. Koska vaikkakin Let's Play-videot ovat olleet tuore tuulahdus mun kanavalla, niin me ollaan silti vieraannuttu siitä alkuperäisestä yhteisöllisyydestä ja keskustelusta, joka oli mun mielestä niin tarpeellista siihen, että me voitais hyvin. Mutta emme tietenkään myöskään voida hyvin, koska silloinhan kyse on vain kollektiivisesta vaikeroinnista. Että pitäisi ottaa itsensä niin sanotusti niskasta kiinni. Mutta johtaako tämä nyt mihinkään? Ehkä ei. Mun mielestä oli vaan tärkeä päästä tekemään pieni podcasti. Hyvin vahvasti tuntuu siltä, että en mene ikinä töihin. Mutta pääsispä sellaiseen hoitolaan, missä rohkaistaisi just tuommoista vertaistuen verkkoa ja semmoista luovaa toimintaa. Mut sit siihen, tulisiko siihen väkisinkin mukaan ne tietokoneet sitten? En tiedä. Koska jossain vaiheessa mun äitikin oli sitä mieltä, että se on se tietokone, joka sua valvottaa. Ja sit mä jouduin kuitenkin tietysti viittaamaan kintaallamoisiin outoihin analyyseihin, että eihän se nyt siitä voi johtua, mutta kyllähän se nytkin tuossa taustalla humisee, ja se on se ensimmäinen asia, mikä kahvinkeittimen jälkeen käynnistetään aamun rutiinien yhteydessä. Ja sitten ruvetaan heti lappamaan sitä paskaa sinne ajukoppaan kaikista mahdollisista vahingollisista sivustoista, myrkyllisistä kommenteista ja kaikki, että vertaat itseäsi muihin. Ja vertaat just epäedullisesti itseäsi muihin, hengaat laudoilla ja juttelet itsetuhoisten anojen kanssa. Ja se on semmoinen todella myrkyllinen sykli. Vaikka tietää, että siinä tietokoneella on nyt käytössä massiiviset luovat työkalut, niin miksei pysty etääntymään siitä myrkyllisestä puolesta. Tuntuu kuin se olisi kytköksissä koko ajan mun niin kuin vereen, että olisi semmoinen neula tuossa käsivarressa, että sinne se vaan kiertää koko ajan se myrkky, joka sitten halvaannuttaa ja tuhoaa sen luovuuden rippeet ja itsekunnioituksen minäkuvan positiiviset rippeet. Mutta jos teillä on jokin näkemys siitä, mitä meidän tulisi tehdä, niin te voitte jakaa se vaikka tämän podcastin alle, niin ehkä mä sit vahvempana päivänä voin lukaista niitä ajatuksia ja me voidaan sitten yhdessä käydä ehkä niitä läpi. Edelleenkään mä en aio ikäviä kommentteja sensuroida. Mun mielestä se, että jos joku pääsee oikein kunnolla pilkkaamaan sinne kommenttiosioon, niin ne kommentithan tulee suorastaan nostaa jalustalle. Ne pitää jättää kaikkien näkyville, että voidaan sitten yhteisöllisesti hämmästellä sitä ihmismielen luovuutta, mitä tulee siihen, kun motivaationa on puhdas satuttaminen. Mutta kiitos, että kuuntelitte jälleen kerran. Mä luulen, että tää pitää saada pikapikaa online, niin saadaan ehkä sitä dialogia avatuksi sitten. Moikka!